Kyllä jengi on kuunnellut suomalaista musaa ja se on aika siistiä. No niin, kyllä. No joku siellä nyt soittaa kuitenkin. Hallota halloo, kuka se siellä? Terve. Terve. Täällä on Kata ja Janne, morjesta. Moi. Moi. Moi, mä ajattelin vaan soittaa, koska tää Tinni, sun hakemus on tullut napakymppiin ja nyt kun mä oon käyty näitä juttuja läpi tästä, niin sä pääsit messiin. Mikä hakemus? Hyvää syntymäpäivää. Nyt sä kuolet, mäkin lähden. No täällä on, että harrastaa juhlimista, matkustelua, etsii tällaista reipästä, huumorintajusta miestä. Ja mikä parasta, Tinni, niin meillä on yli 1400 hakemus tullut, niin mä myös olen selaillut tässä tuotantotiimin kanssa niin, me löydetään sulle siis tosi monta eri ABC-vaihtoehtoa. Janne, miksi olet lähtenyt mukaan ton kiusan tekijän? Toi on ihan hirveä tyyppi. Hei. Juuso, siis sä oot Janne ihan mukiin menevä, oikein mukava. Mut Janne, hei, eikö se ole niin, että napakympissä on aina ollut se idea, että kun työkaverit ilmoitti? Totta kai, siis niin on aivan siis todellakin, siis unohdin kun mä mainitan, että se on niinku perusjuttuja tässä, mutta siis tää ei ole mikään läppätiini, vaan sä oot siis, nyt sut on valittu äksäksi. Onneksi olkoon. Mähän sanoin, Kiitos. Että sun lahja on semmonen, että sä voit päästä elämäsi seikkailuun. Juuri semmoinen, että siis tästä voi tulla elämänmittainen tarina ja parhaimmillaan voi tulla siis iso yhteinen asuntolainen jonkun vielä tuntemattoman tyypin kanssa. Ja siis sä et tiedä, vaikka meillä olisi täällä 1400 hakijan joukossa, niin sun tulee vielä lasten isä. Niin. Aika hurjaa. Mä ihan herkistyn. Mä herkistyn tässä, kun mä aloin miettiä. Onko se Janne niin, että mä luin jostain lehdestä, että sit sen valitun miehen kanssa AB tai sen kanssa on lähdettävä sinne matkalle? Totta kai, mutta mä oletin, että sä oot itse laittanut hakemuksen menemään, mutta joka tapauksessa niin sut on valittu äksäksi ja olisi tosi makeeta, että sä tulisit, koska ei se ole mikään, että täytyy mennä tyypin kanssa matkalle, vaan sä pääset. Nimenomaan. Siellä on mahdollisuus tutustua paremmin siihen tyyppiin ja siitä voi alkaa joko elämänmittainen tarina tai sitten voi olla se matkan mittainen, mutta hauskaa se joka tapauksessa. Ja, just näin. Ja elämys. Ja mieti, miten hyvä tuuri kaikkien näiden hakemusten joukosta, niin kyllä, sä oot onnen kyllä. Tyttö. Tinni, näemmekö me Tampereella kuvauksessa? No, siellä nähdään, Janne. Siellä nähdään. Ihan mahtavaa. Sä oot kyllä mainion aina. Mä siis pidän huolen, että me tuotannon kanssa yritetään etsiä sulle siis joku avoin, hauska, matkailua ja juhlimista harrastava mies, että löydät tavallaan niin kuin täydellisen matchin keskuudestanne. Kiitos. Hyvä. Hei, kiitos Joo. tosi paljon Janne tästä mitään. Näin. Ja sitten ensi vuonna niin Tinni napakympis. Kyllä. Tammikuussa heti tulee telkkarista. Moi moi. Moi Moikka. Moi. Näin. Pitääkö mun laulaa sulle vielä uudestaan vai? Mä joudun vankilaan, koska mä syyllistyn pian johonkin kuristusmurhaan täällä studiossa. Okei, mä pistän sitten biisin merkeen. Mä lähden juokseen nyt. Sä oot julmempi kuin mun heippa. Ystävä. Juuso ja Tinni Show. Radio Suomi Pop. Sä ei pahimmalle vihollisellekaan tehdä näin. Ja mä niin odotin sitä. Kun sehän on ihan just semmonen. Sä rakastat matkustelua, uusia ihmisiä ja kaikkea. Niin nyt sietkö kaikki se samalla kertaa? Mä en tiedä, vaihtaa mun sukunimen oikeesti. Jos mä menen sinne. Yhtäkkiä mä en olekaan enää. Mä olen Tiina. Seikkailu luvassa. Tää on Halo Helsinki ja Pulp Fiction.